No niin, nyt meillä on tämä Open Mic-laitteiden testaus. Hyvin kuuluu ilmeisesti ja täällä ollaan ihanan lammen rannalla. Ja ensi lauantaina sitten päästään testaamaan yhdessä. Voi kokeilla esiintymistä ihan vapaasti ja omalla tavallaan olla vaikka hiljaakin hetken. Ja fiilistellä vaan, miltä tuntuu kehossa ja mitä tunteita liikkuu. Mullakin on vielä vähän mikkihäpeää, mutta ei se haittaa, se parhaiten sen selättää silleen, että tarttuu tähän mikkiin ja pitää sitä kädessä ja fiilistelee ja tässä olen turvassa silti. Mä voisin kokeilla nyt vähän, että miten toi ääni toistuu tonne kännykälle, jos mä laulan vähän sen, niin mä laulan vaikka tämmösen pienen turvaa tuovan laulun. Olkoon mun sydämessäni rauha. Olkoon sun sydämessäsi rauha, olkoon paljon rakkautta. Ai, häpeä vyöryy ylitseni, taidankin vaihtaa improon, koska nyt ei laulata ollenkaan. Voisinkin ennemminkin vaikka pitää vähän tässä naurua antaa tulla, jos se tulee, mutta ei nauratakaan. Voi. Näinkin voi vaikka esiintyä. Se oli autenttinen. Nähdään lauantaina.